Moi! Mä olen Juha-Pekka Mikkola, näyttelijä ja satunnainen ohjaaja. Me ollaan täällä Turun keskustassa. Ja toi on iso rölli. Morjens. Ja tuolla on vielä isompi entiteetti, nimittäin Tähtitorninmäki. Mut me ollaan täällä Vartiovuorella, upeassa vehreässä miljössä. Ja haluaisin esitellä teille yhden kansallisaarteen. Nyt Suomi 100 vuotta kunniaksi. Jos ei muuta. Kuten huomaatte, me ollaan teatterin kulisseissa. Ja Suomessa tää on tietenkin kesäteatteria sitten. Tää ei ole mikä tahansa kesäteatteri, vaan tää pitää sisällään tällä hetkellä myös Röllimetsän, Teemu Loikoksen uskomattoman hieno lavastus. Mutta tää koko paikka on siis Turun kesäteatteri Vartiovuorella, joka on mun mielestä kansallisaarre. Tällä on yli 100-vuotinen historia. 2016 tää teatteri täytti 100 vuotta ja yli 60 vuotta se on sijainnut täällä vehreässä Vartiovuorella. Ja tässä näette katsomon. Tästä tänne mahtuu noin 700 ihmistä. Ja Vartiovuorella on 80-luvun loppupuolelta alkaen tehty koko perheen teatteria. Eli nimenomaan sellaisia esityksiä, joku sanoo niitä ehkä lastennäytelmiksi, mutta mun mielestä näissä on olennaista se, että täällä sekä vanhemmat että aikuiset, isovanhemmat, kaikki viihtyy, kaikki nauraa eri jutuille. Ja mä uskallan sanoa tämän, koska mä olen melkein 30 vuotta itse istunut täällä katsomossa, tai tämän katsomon edeltäjässä. Tää oli aikoinaan vain hiekkamäkiä, ei ollut tämmöistä hienoa katetta. Ja sitten mä oon yhtenäkäisenä itse näytellyt täällä. Täällä on tehty paljon seikkailunäytelmiä Muskettisotureissa 2009, ja sitten 2015 mä ohjasin Aarresaaren. Ja nyt mulla on kunnia olla toista kertaa ohjaajana, ja me tehtiin Rölli. Ja sit tuli mun mielestä aika kiva. Ja se pyörii nyt elokuun puoliväliin asti. Yhteensä joku 40-50 esitystä. Eli täällä jengi tekee kovaa duunia. Ja niin kuin muutkin täällä teatterin henkilökunnassa, täällä tehdään suurella sydämellä ja pieteetillä. Semmosta juttua. No, tossa onkin Koskisen Mikko. Äänisuunnittelu, ääniajo. Joten tulkaapa Turun kesäteatteriin. Täältä on moni jo tulossa. Täällä on hyvät fasiliteetit muutenkin. Ja esimerkiksi Käsityöläismuseo on aivan tuossa vieressä. Mutta tämmönen. Tää oli mun varsinainen ensimmäinen videoblokkaus, joten toivottavasti se meni melkein röllimäisesti.